kassan kautta ulos. Hän istus K-Marketin kassalla. Siinä hän oli istunut samalla tuolilla 28 vuotta. Iän kaiken katton ihmisten tulevi mahan täyttei. Siinä oli mennyt broilerin poikines tuhanssi lauantai-makkarasiivui, perunapussei, maitotölkei, talouspaperi, rulli, kaffepaketei, sinappituupei. Kaik soljuvasten peräkanailma suurempi katastrofei. Liukuhihna homma. Ainoa muutos oli, että makaronista oli jossain välissä tullut pasta ja ranskaleivästä patonkki, eikä kryymakkara ostan enää kukka. Oli joskus pientä piristystäkin. Joku katosi ihan silmihin ja kiittikin, jollei sillä sattunut olemaan huono päivä. Sit se iski. Ihan äkkiarvaamat täydellinen toppi. Tosta kohta pistän poikki. Jauheliha ja suoratin pussiten välistä. Hän pomppasi pystyyn ja säntäs ulos. Nyt on kiiru. Tästä linjapiilistä ei sovi myöhästy. Täältä tulla mun ikioma elämän. Orot, älä jät.